tässä uuden Santa Fen kyydissä ja nyt on sopivasti aikaa esitellä tätä Android Auto 5-järjestelmää muutenkin. Elikkä meillä on navi tuossa kohti Suomen linnaa ja katsotaan vähän mitä se Android Auto tuo tullessaan. Se vähän riippuu tietenkin siitä, että mitä Android Auto on tai mitä puhelimesta löytyy. Ja mulla on täällä esimerkiksi muutamia äänilähteitä. Eli tällä hetkellä mä oon kuunnellut Joe Roganin podcastia. Ja täällä meillä on vaihtoehtona, no, Telegramista voi kuunnella ääniviestejä. Ja toinen juttu on ehkä toi Deezeri, mistä sitten itse kuuntelen musiikkia. Täältä voi käynnistää Flown. Täältä saa omia soittolistoja, suosikkikappaleita. Tänne voi tallentaa. Toimii vähän kuin Spotify. Spotifykin tässä toimisi, mutta itse tässä ei ole Spotify tässä puhelimessa. Täällä on niin kuin esimerkiksi albumeita, mitä on tullut tallennettua. Täältä lähtee Jimi Hendrix soimaan. Tosiaan, voidaan mennä tuonne Podcast Addictiin. Täältä voi... Mulla on 3 podcastia täällä. Tää hakee täältä sitten listat. Tästä voi lähteä kuuntelemaan vaikka... No joo. Turvallisuus ennen kaikkea. Täältä löytyy... Sitten navigoinnin puolelle. Mulla on tässä Waze, joka on tietenkin ihan suosittu sovellus